No niin, nythän ollaan Kiuruveen torilla ja tästä lähdetään lentämään ja pitää kuvata tori. Tästäpä lähdetään kahtomaan, eli nyt me ollaan Kiuruveen torilla. Ja ääni on tosiaan ulkosta mikrofonista nyt otettu tähän, että pikkusen saattaa konna, niin ääni kuulua tuolta, mutta minun puhe pitäisi kyllä kuulua hyvin. Eli tästä lähdetään nousemaan yläilmoihin. Katsotaanpa tuossa ensin vähän, niin siellä meillä näkyy R-kioskia on tuossa ja jotta muita yrityksiä. Mutta nousta ylemmäs ja katsotaan sitten. Pankki näkyy tuolla ja kamerata pystyy tästä vähän sijäätelemään näin. Nui. Otetaan tuosta semmonen siellä vettä vähän tätä kamerata vielä. Nui. Tuosta otetaan tommonen pyörähys pikkuhiljaa. Vakaasti pyörittään tuosta ympäri ja niin, että vähän siinä on nyt liikerakennuksia näkyy. Erilaisia liikkeitä on näissä rakennuksissa ympäriinsä. Mutta tässä se kuule ihmiset on tämä keskus, että tämä isompi se ei oo. Tämä isompi se ei oo, että K-Marketti on tuolla suunnassa, sitten siellä on Rollsia, Alkoja, matkahuoltoja. Mutta tämä voi sanoa nyt, kun jokainen nyt ymmärrät, että tässä ollaan Kiuruveen torilla, niin ei tämä nyt mikään mahdottoman iso paikka oo. S-Market näkyy siellä. Eli teillä on S-Market, sitten on K-Market, Tokmanni. Siinäpä ne isommat kaupat nyt on. Apteekki näkyy siellä. Nyt on otettu niinku täyskierros tässä 360 astetta tästä torilla pyöritty. Käy vähän tuosta lentämässä. Lennetään vakaasti sinne suuntaan. Nyt tullaan, siellähän näkyy jo K-Marketin merkki. K-Marketti näkyy siellä. K-Marketissa tullaan paljon käytyä, että se on ehkä se meikäläisen yllesin kaappa, missä minä käyn. Nimenomaan tuo K-Market. Siellä se on. Tokmanni on sitten pikkusen eri suunnassa, että se ei ole tässä ihan keskuksessa. Tästä vähän ympäristö taas näkymätä. Ja siellä näkyy taas tori. Minä itse asiassa näen siellä torilla nyt. Jos oikein tarkasti katsotte.
Siellähän minä seison. Siellähän se meikäläinen seisoo. Tullaan vaan takaisin päin. Vähän voidaan laittaa nopeutta. Nopeutta ylilento. Siellä on tosiaan S-markettia. Apteekki näkyy siellä alapuolella, vihreä kyltti. Apteekkia. S-market. Sielläkin tullaan välillä käytyä. S-marketissakin on pakettiautomaatti, niin sieltä tullaan monesti haettua tuota spagetteja. Mutta ei se tämä keskusta mikään niinku järin iso paikka oo. Tämmönen pikkunen mukavan kokoinen kylähän tämä on. Meikäläinen kyllä viihtyy. Tee sen puolelle. Mutta koetetaan tämmönen nyt. Tämä nyt on ensimmäinen tämmönen selostusvideo, missä vähän samalla selostetaan kuin lennettäni. Katsotaan tykkättäkö työ ja jos tyttö tykkää, niin sitten ei tehdä semmoisia ennen, että se niin yksinkertaistahan se on. Mutta onpahan ainakin yksi tehty tämmönen, missä samalla höpötettä. Sittenpä voitais laskea tuo. Tässä nyt tämä enemmän nyt on kaahtomista. Siellä on meikäläinen. Meikäläinen näkyy jo täällä. Nyt mä alkaa pikkuhiljaa tulla äänetti sieltä kuulua. Laittapas tuota kamerat. Äänetti alkaa kuulua varmaan nyt tähän mikrofoniin. Ampiainen tulloo sieltä.